Moi Pirjo, sun naapurit otti muhun yhteyttä ja kertoi, että täällä on remontti käynnissä. Näyttää siltä, että homma on vielä aika paljon jäljellä. No joo, kun yksin tekee. Mulla olisi sulle yksi kysymys. Olisiko kiva saada apua? Ois! Oikein! Ja sen takia Huuma järjesti sulle nämä remonttialan ammattilaiset viikon ajaksi apuun. Huuma, lauantaina 7:30, 14. syyskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa.